pitää kyllä sanoa grilliruoasta, niin kun mä tykkään aika lailla kaikista, mutta ihan jos pitää yksi valita, niin maissi, grillattu maissi on sellainen, mikä uppoo kaikista parhaiten. Toisinkin sitä on kiva syödä, kun sä sitä jyrsitään sille, niin se on niin kuin hauska tyyli syödä. Ja sit kun sen voitelee vielä jollain hyvillä mausteilla, en tiedä millä se kansi voidella, mutta se on hemmetin hyvä. Lempigrilliseura on kyllä oma perhe. Että mä en hirveästi ole grillaillutkaan oikeastaan. Tietysti jossain friendiporukas, mutta yleensä meillä on niin kuin kotona mun perheen kanssa, niin kun on kesä, niin me syödään tosi paljon siellä ulkona. Et se on ihan semmoinen meidän perheen juttu ja se on kyllä pakko sanoa oma perhe. Lempipaikka on kyllä sitten se meidän kodin takapiha Joensuussa. Et siellä on ihana grilli meillä ja kiva semmoinen alue, missä voidaan sitten perheen kanssa viettää aikaa. Mä en kuitenkaan näe niitä hirmu usein ja sitä aina kun sinne menee, niin sitten se on aina oma tunnelma, kun pääsee perheen kanssa juttelemaan ja syömään hyvin yhdessä. Ja äiti tekee hyvää grilliruokaa. Niin. Mun omat grillaustaidot, mä voisin sanoa, että ne on jopa nolot. Grillasin eka kertaa elämässäni äsken, kun pistin ihan omin kätösin kaloja siihen pallogrillille ja käänsin sillä pihdillä. Että näinkin pitkä on tää mun grillaushistoria, että noin tuosta parin tunnin takaa lähti tää mun grillaushistoria. Muuten mä oon vaan tyytynyt niin kuin siinä vieressä kattoon ja maistelee sit niitä grilliruokia. Mun grillausvinkit on se, että kannattaa kysyä ammattilaiselta neuvoa. Ei kannata lähteä omin päin, koska sit voi myrkyttää muita tyyliin. Ammattilaiselta neuvoa ja ihan kyllä mä tämän jälkeen, niin kun mä oon aina ajatellut, että mä en varmaan osaa grillaa, mä oon tosi huono laittaa ruokaa, niin ei kai sitä muuta auta kuin mennä kokeilemaan. Et sit vaan sit lihakimpaleista kiinni ja heittää sille grillille, niin ei siinä nyt varmaan kuolekaan. Et sit joko se on hyvää tai pahaa, ja sit jos se on pahaa, niin sit kannattaa sinne sit ammattilaiselta kysyä, että mitä voisi tehdä toisin.